好像刚什么时候可以来。Jos nyt muistavaltaan saa tän, jos tää se voi tietysti olla aika hyvä. Luultavasti joka riittävä hyvä asemus. Olisi valkkeva siinä. En tiedä, voittaako varmuudella, mutta kuitenkin. Aika edullisen näkö. Sitten musta myös tänne. Tänne. Onko ratsu? Sain kuudessa vai? Se on ratsu. Ratsu on viidessä. Päättiin jo 7. Mm. Tätäkin toimii myös. Niin, kun me sen sitten tullaan. En tiedä, onko ehkä tähän nyt. Oika, kun toinen tulee edelleen. Aasti tuettiin. Musta laitana kaukana. Tämä on vähän samanlainen hyökkäys kuin Kurt Richterin matit. Niin, joo, siellä oli. Se onkin ihan erikoisia linjoja tuonne. Tuo Daami D2 on pirun hyvä Daamin siirto ollut. Se tuo ihan erilaisen hyökkäyskuvioon. No, musta täytyy tämmöiseen. Keventäminen auttaa, mutta
ruokaa tarvitsen tässä. Nyt tänne se joku yritys. Mutta kun tämä tonne tulee tähän, niin se on kolme tonne. Jepullinen tulee ja lyöduspakettiin tuollaisella. Ja sitten otetaan huomioon, että on vielä Valkealla pelannut useasti näin, eli ei se ole Ruslanille niinku uutinen. Joo. Niin, varmaankaan se ei ihan täsmälleen tuollainen ollut pelannut, mutta niin, jotain niin, samantyyllisiä. Se alku kuitenkin, kyllä se ratsusee kolmeen lähtiä, mutta kun se on niin. Jaa. En mä tiedä, katsossa, että ei ole kaskoa. Joo, mutta sitten seuraavaan kesän kuuluu sopava menee sieltä. Se on tunnettu siitä. No niin, kiitos Jouni. Kiitos. Se oli hyvin harkittua suurmestarin tekstiä, että puhuttiin. Panhonessa Norjalle. Lyöpäkin peli olisi voinut katsoa kuitenkin. Se on se jaettu. No meillä on kyllä aikaa, kun täällä näyttää, että ei ole tuosta tuotana kartin peliä ollenkaan. Eikö? En mä tiedä, kun kasvo on täällä. Miten ne Kanadan niin loppu? Tai viimeinen mahti. No, eikö se ollut pareja? Ollut yksi joo, ja sitten siellä on yksi nuori. Siperialainen tiikeri pareja. Ei vaan siis, niin se ei ole enää. Se on Siperiasta, kato kotona. Joo. Mutta siellä on yksi tosi kova. Kaassani luvut laski tästä kiinteistä. Ai laski, joo. Vai se sai 8-10 vaikka? 7,5-10. Ai se kyllä sitä aika haaste. Joo. Irakilaista vastaa Nybeck Isman. Nämä kaksi viimeistä peliä on Nybeck tosiaan. Joo. Kyllä ei tää varmaan oli se työnnikkeen peli. Tätä systeemiä vastaan mä en itse kyllä pelannut tätä lyöntiä, jos lähettiin jo tuonne niin väliin. Välisakki tosta. Siinä yleensä. Siellä lähti parin etu, mutta ollaan liikkeitä voittaa. Esimerkiksi Iivon etu, että on joskus yli. Tyytyy tätä. Okei, joo. Kiitos. Mutta Nybeck varmaan halus samantyyppisiä asemia, mitä
Mitä olet ottanut pelaamaan tuossa Laavilaisessakin? Mä olen molemmin läpi. Ja päästin aika hyvin saman tien. Sanoin, että katsoin, on neljä ideoita, mutta ei ihan tästä. Mä olin tässä osallisessa. Ja tätä on tässä myöhemmin. Oliko nyt kertoo? P7 kinkkoa ja yleensä musta. Musta sen saa joku tästä tai C7:stä. Tuli tähän. Ja siinä tulee C7. Ja tässä on tietysti aina vaikea kysymys mustalle. Mustalle pitääkö laittaa gaamit? Gaamit vai vetäytyä tuolla gaamilla? Ja musta päätyy nyt pelaamaan gaamisia selittämään. Jos vaihtaa P3, niin se tulee hyvin nopeasti. Voi tulla P4 ja P5. Valkoinen saa sille gaamisivustavan tilaa.